Siellä Ylä-Savossahan aikoinaan Einari Widgren veteli hevospelillä tukkia metsästä, kunnes tajusi, että voihan se tehdä traktorillakin, ja niin se syntyi se Ponssi. Ja kuulinpa äsken tuosta noiden muiden kilpailijoiden ohite, niin siellä yksi sanoi, että joo, nyt tulee muuten Iisalmen yllättäjä ilman köyttä. No niin, katsotaan mitä Iisalmen yllättäjä ilman köyttä. Mähönen on siis elämänsä ensimmäisessä vahva mies kisassa. Aikaa. Ei ole enää kuin 5 metriä menettävä temppa sekä edes se 5 metriä. Ei ole paljon, mutta kyllä. Se oli kova suoritus. Jouni Mähönen, 36 vuotta. Varttuneella iällä elämänsä ensimmäiset vahvamieskisat. Ja tuomari tulee lukemaan 9.70.